Matka automiittiin. Perustele tää valinta. Se on aivan vitun raikasta. Mutsi pelkäsi katsoa. Tänne valuu vaan ihmisiä. Pikku hiljaa. Ehkä täällä kohta on menoja. Mikä helee, mersi. Ai me mennään tällä. Miten vittu tästä pääsee? Mene vaan, niin kyllä se menee. Pitää vaan mennä, niin kyllä se menee. Ei Jaksaa. Nyt on tää oikein stunttipussi. Tää näyttää meidän, miten tää on oikeeta. Vai vai! Mitä ei niitä takavaloja ennenkään varvittu. No mä teen hyvän lisän tähän. Tarvitaan palli ja palli. Oot sä neljänne? Jattu linta, bro! Se lopetti just kun sain kameran päälle. Lähe viivoille! Jumalauta, se sai paljon paremman. Ei Pemari, sä et voi tehdä mulle näin! Tuo laiska paska. Tila Edspiksi! Tuu kova! Jep. Veret tuli pihalle kesken burniksa. Vedetään viinapullon korkista sitten uutta sinne, että niinku... Molemmilla se on. Joo, tarvii auton korjausta, niin meitsi Viialassa hoitaa. Se on hyvä nyt. Muuttakaa kaikki Huutijärvelle! Huutisjärvelle muuttamiselle siis. Arsi, ollaanko me löydetty legendaarinen ruosteeton väyrynen? Onko ruosteeton väyrynen vai onko täällä vaan pimeetä? Katoppa tuolta helmoista oikein kunnolla. Tää on jotenkin niinku luonnonlakien vastasta. Mitä helvettiä? Punaiset penkit, huhu. Ei paikka p***un porno. Mikä flex? Mikä on auton paras peksi? Siinä penkkeroon. Mukki teline on mun oma lemppari. Isäs on senniili vanha. Hyvä kommentti oli. Mietakään tulee teidän uniin. Mitä teette, kun tämmöset mietot tulee teidän pihalle ja kysyy, että mitä tuu sä sanoit mun kissasta? Olemme saapuneet mäsärit tauolle. Wasabi. Wasabi balls. Heikki joi viime videossa Megistä. Maku 0/5. Nyt se on korjattu. Jep, mä olin vähän rikki vähän aikaa, mutta onneksi mun MT-ongelmat saatiin imettyä mun päästä pois semmosella isolla vakuumilla. Jahas. Tässä sitä nyt taas ollaan. Taas. Jep, taas. Puhuin itseni ulos ylinopeussakoista. Oli aika ebin. Sain sakot 40, kun ei ollut ajokortti mukaan. Sä sanoit, haluatko kirjoittaa tähän jonkun lausunnon? Sitten mä kysyin, että voiko sä kirjoittaa mitä vaan? Voiko sä kirjoittaa sori siitä? Jäpä ei osannut kirjoittaa siitä. Sori siia. Poliisit tulivat pistämään miitin seis. Rip miitti. Kävimme siis ostamassa mäsäriä City Marketista. Ja kun me palattiin, tuli setäsiniset pysäyttämään meidät. Ne oli kuulemma nähnyt, kun mä kiihdytin, mutta ei ollut saanut nopeutta mitattua. Valitettavasti mulla oli jäänyt lompakko kotiin, joten sedät pääsivät sentään jostain sakottamaan. Poliisit myös kävivät pistämässä miitin kiinni sillä välin, kun me oltiin kaupassa. Tilaaja tykkää videosta ja sit kato mun toinenkin automiittivideo tai poliisi pysäyttää video tai jotain. En mä tiedä. Mop.